Tämä oli aika ainutlaatuista. Yleisö oli hieman. Kaikki biisit on ihan niinku aidosta elämästä. Joo. Mä en ole ainakaan tollasta ennen kuullut. Oliko siellä niinku Black ja Gootti elementtejä mukana? Joo, siellä on itse asiassa kahdessa biisissä on niinku sitä blast beat-komppia. Eli tossa vikas biisissä ja sit siinä oli siinä uudessa biisissä, mitä mä en ole ollut esittänyt ennen koskaan. Niin niissä on kyllä semmoista metallikomppia tai semmoista metallivaikutteita. Oot sä itse tehnyt ne kaikki biisit vai onko siinä ollut sun avustelussa joku? Ei siis, mä oon tehnyt ne ihan ite. Mä just mietin, että oliks täällä yhtään coveria vai oliks ne kaikki muun tällä kertaa. Siis 2 Marilyn Mansoniahan tossa oli jo, mutta ne muut oli niin kuin mun tekemiä. Et sitten mulla on niin kuin erillinen miksaajahenkilö kyllä. Täällä Helsingissä Finvoxilla miksaa mun biisit. Näistä on niin kuin suurin piirtein puolet niin kuin julkaistu ja sit puolet on niin kuin silleen, että niitä ei ole vielä julkaistu eikä miksattu niin kuin silleen isolla studiolla. Joo. Mitähän muuta tästä kysyis? Mitä kaikkea sä teet tässä livenä niin kuin samaan aikaan tossa? Saaks näitä laitteet katsoa? Joo, saa kyllä. Että täältä koitin säädellä näitä volyymeja, että niinku, tuosta säätelen musiikin volyymia ja sitten täältä säätelen mikkiä. Tuossa on niinku efekti ja sitten tuossa on äänen voimakkuus. Ja sitten näihin soittimiin on pelkästään tuo äänen voimakkuus. Että Sitten koneelta tulee musaa. Joo, mä olin niinku mä en näillä laitteilla pysty niinku tässä livenä tekemään kauheasti, että mä ennen tätä keikkaa niinku tein semmoisen niinku yksilöllisen miksauksen kyllä tästä setistä. Et se on vähän erikuuluinen kuin niinku ollut aikaisemmilla keikoilla. Vähän joka osainen. Että et en mä tässä niinku soita sinänsä, että täältä sitten seurailen miten nuo laulut menee ja sitten vaihtelen näitä sanotuslappuja. Oliks muukin? Mä vaihdan tähän kasetti. Hae tuolla sun taiteella. No, jotain tietynlaista niinku yhteyttä ihmisten kanssa. Että oikeastaan mä niinku haluun ehkä oikeesti antaa niinku, nyt on kysymys ehkä jotenkin niinku, mä mietin sitä silleen, että musta olisi tosi hieno saavuttaa se, että joku saa siis mun musiikista näin. Jotenkin silleen, että mä niinku ehkä saan itse, jos mä pystyn antamaan toisille jotain sen musiikin välityksellä. Joku kokee, että on saanut mun musiikista jotain, niin sit mä oon niin mun mielestä saavuttanut sen tavoitteena. Et jotenkin niinku, se on se juttu, että en mä sitä niinku missään tyhjiössä tee. Joo. Ei sitä voi tehdä vaan siis ihan pelkästään itselleen. Tai voi, mutta sitten jää sinne jotenkin niinku omalle tietokoneelle siis. Mutta se on niinku muille. No on. Ja sit se kun niin julkaisee, niin se tarkoittaa, että mä oon sitten kuunnellut niistä kaikista. Missä tiedät, että se on sit niinku onnistunut? Tai että sä oot onnistunut siinä, että... No on mun sit se asia, että mä haluan niinku kertoa mun oman elämäntarinani musiikin kautta. Mä en oo vielä tehnyt sitä muuta kuin niinku ehkä voi saada vihjeitä jostain biiseistä, mitä mä en oo julkaissut.
että silleen, mitä mä tälleen livenä soitan. Ja jotenkin se on niinku tärkeää, kans silleen, että ihmiset ymmärtää mua. Kaikki ihmiset hakee semmoista hyväksyntää tietyllä lailla. Ja sitten mulla on sanottu, että mä pystyn niinku musiikkisesti ilmaiseen itteeni, vaikka mä en niinku aina sanoin tai tälleen niinku kasvatusten niin aina sitten ilmaise samoja juttuja. Mutta kyllä mä oon niinku siihenkin tyytyväinen, että mä saan niinku kertoa mun omasta elämästäni. Siinä on tosi paljon semmosia niinku vaiheita, mitkä on niin tosi niin mun mielestä aika silleen isoja, että miten niin kuin, miten voi silleen niin kuin päästä silleen vaikka niin kuin eteenpäin jostain tietyistä lähtökohdista. Mitäs sit toi, kun sä teet noit biisejä, niin kuinka paljon ne tulee sit sattumalta? Vai onko sulla aluksi joku idea ja sit sä vaan teet sen niin sen jälkeen sitten? No aikaisemmin mä oon ollut silleen semmonen luovempi siinä mielessä, että mä oon niinku enemmän jossain hetkessä tehnyt, mikä niinku kuulostaa siltä, että mä haluan tehdä siis biisin tai niinku mulla on joku fiilis, niin mä kirjoitan sanotukset ylös tai soitan semmoista musiikkia, mikä kuvaa sitä tunnetta. Mut sit mä oon niinku nykyään semmonen vähän, tää on tyhmä sana, mut ammattimaisempi, eli mä oon niinku suunnitellut ja aikatauluttanut sen mun tekemisen, että mä teen tän ja tän. Tää on siis sillä semmonen kurinalainen, että se ei niinku oo enää sitä, että mä nyt sit niinku viimeistelen tän biisin, kun mä ehdin. Siihen menee 6 vuotta. Vaan sit, että mä niinku teen tän jutun niinku, tai vaiheittain, että mulla on joku idea ja sit mä joudun miettimään jotain niinku julkaisuaikatauluja heti jollain, että täytyy olla niinku, että miten se niinku sopii tavallaan sitten tulla ulos julkaisuna, että se on jotenkin niinku yhteneväinen vaikka kaiken muun kanssa, niin mä mietin semmoisia juttuja paljon enemmän, mutta ihme kyllä se ei ole tappanut mun luovuutta, vaan siis tosi paljon niin kuin edelleen kirjoitan vaikka kaikki niin kuin asioita ylös, mitä niinku, tai kun mä herään, niin siinä voi olla pari tuntia semmoista, että mä niinku kirjoittelen kaikkia asioita niinku muistiin, että mitä mä oon niinku miettinyt tai tolleen. Et toisaalta se voisi olla silleen, että se voisi tappaa luovuuden, että jos on silleen niinku tosi kurinalainen, että mä nyt teen tän biisin loppuun. Mut siis silleen, että toisaalta vaadit sen kummollisempaa kurinalaisuutta kuin niinku mikään muukaan tekeminen. Että kun siihen vaan asennoituu silleen, että tää nyt on tämmöstä. Just jonkun samplerin kaa, niin fiilistelet sä sitten ja katot mitä tulee vai? No en kauheesti. Mä en kauheasti soittele tai laulele silleen huvikseni. Että mä yleensä niinku sitten teen sen idean, mikä mulla on mielessä. Mä niinku toteutan sen niillä laitteilla, mitä mulla on. Tuntuuko se, että sä niinku onnistut siinä? No se on se, miten mä oon niinku päätynyt tekemään. Eli kuulostaako se, mikä sit kun se on valmis, niin kuulostaako se sieltä mitä ajatteli? Joo, no siis se just niin on, että
että kun on mielessä niinku tarkasti joku juttu, niin sitten sen pystyy niinku tuottamaan ulos. Ja sitten se on jotenkin silleen niinku just sen kuulonen, mitä ajattelin. Niin pystyy, jos osaa. Aika hyvin. Niin, tai sitten jos on niinku, myöskin niinku mahdollisuudet jotenkin tehdä, että kyllähän sitten niinku vaatii, että äänityslaitteet pystyy äänittämään ja sinne tarpeeksi niitä soittimia ja tolleen. Joo, mutta ei tosiaan kaikille ei ole sitä, että niillä on joku idea, sitten ne lähtee toteuttaa sitä ja sitten tuleekin jotain ihan muuta, koska ne on vaan jäänyt niin kuin silleen sooloille tai sitten ne ei ole osannut tai sitten se on vaan lentänyt jonnekin ihan muualle. Se on kyllä hyvä taito, jos pystyy kuvitella jotain ja tekee sen sitten niin kuin oikeaksi. No ei siitä haittaa ole, mutta kyllä sitten kyllä sitten niinku tai siis sekin voi olla ihan mielenkiintoista, että tulee ulos jotain ihan erilaista kuin suunnitteli, koska siis siitähän voi tulla sitten jotain ihan uutta. Totta. Haluatko sä kertoa jotain tuosta sun musiikista? Seuraavaksi tai siis mä oon tekemässä EP:tä ja siihen tulee toi biisi, minkä mä esitin täällä, se 669 is the number of corruption. Niin se on semmonen metallivaikutteinen EP. Että niinku koitan saada sen silleen niinku, että se sopisi siihen muuhun tuotantoon. Et se ei oo niinku, eihän se oo tietty mitään semmoista niinku oikeeta metallia, missä se bändi soittaa, vaan se on niinku elektropoppia, metallivaikutteita tai sillä, että vaikutteista, metallivaikutteista, et ei se ole niinku oikeet metallia. Mä yritän tehdä sen EP:n tässä näin talvella. Ja en tiedä sitten pysyykö se aikataulu, mutta ei sillä toisaalta väliä, ei se ole niin tarkkaa se taulu. Mutta siis semmoista mä oon tekemässä, että siihen on toi yksi biisi nyt ihan niinku melkein valmis. Ja sitten siihen tulee niinku 1 tai 2 biisiä vielä lisää. Joo.